No niin. Entiset lupaukset täällä Leijona luolassa Hartwall Areenalla. Tän vierullahan se oikea Leijona luola on, mutta joka tapauksessa ollaan saanut tänne Vitjasin KHL-maalivahti ja A-maajoukkueen maalivahti Harri Säteri. Kerros Apa vähän sun varusteista. Varusteista, joo. Aika basic settiä, että ei mulla hirveästi mitään modihommia oo. Vähän uutta ja vähän old schoolia. Lähdetään vaikka noista sun luistimista. Ne on ehkä vähän tommoset, ei oo ihan niinku perus Baueri, vaan niitä on vähän modifioitu. Niin. No joo. Ota vaan sen. Joo, se nää edustaa sitä old schoolia, että mä oon kokeillut nyt viime aikoina uutta Baueria ja VH:ta sun muuta mutta nää on vaan hyvät. Joo. Missä toi runko on? Se on monen vuoden takaa. Tää on sitä Bauerin, sitä 7-tonninen vai mikä tuo on. Joo. Ja tässä on eli vanha tää jalkaosa ja sitten on uusi tää, miksi tätä sanotaan? Teräkotelo. Niin kaikki muut painaa ja kiristää, mutta nää taipuu joka suuntaan ja näistä mä oon kyllä tykännyt. Toivottavasti ne jatkaa näiden tekemistä. Joo. Onko sulla mitään spessuterää korotettua? Tässä on toi Stepin terä ja tuolla onks tää nyt Metsola-malli? Okei. Mitä se ikinä tarkoittaa? Joo. Ilmeisesti toi terotus. Joo, terotus. Ja näyttäisi olevan 4 milli, eli tää paksumpi. Joo, paksumpi. Pysyy pystyssä. Joo, kyllä. Joo. Mitäs sit mennään luistimista ylöspäin, niin käydään vaikka patjoja. Joo. Patjoja läpi. Nää Bauerin NXGt ja siihen rehellisiä ollaan, niin mä oon niillä samalla spekseillä vetänyt jonkun 7-8 vuotta, että en oikeastaan edes muista mitä näin on tehty. Okei. Niin sulla oli silloin Sanosen aikana, oliks ne noin ne Total Oneit, ne Joo. vanhemmat tämmöset? Joo. Niinku, siitä on vaan speksit siirretty tähän. Ja tässä on muistaakseni mulla on täällä breikki täällä polven kohdalla ja sitten tossa on sellainen puolikas breikki mun mielestä tossa ylempänä. Joo. Kyllä. Tänne on varmaan vähän pistetty lisää pylliä tänne polveen Joo. Ei se mitään muuta ihmeempää vastaukseni. Ja pelaat sä niinku lisäpolverit kiinni patjossa? Joo, mä pelaan. Okei. Ei oo kolissu lumpioissa? Ei oo kolissu, kyllä. Okei, no sulla on kyllä sen verran nopea räpylää. Niin, tarvii ottaa käsillä. niin. Ei nyt sinne. Joo. Mut tossa on vähän vanhaa meininkiä siitä vanhemmasta Total Oneista itse asiassa. Joo. Ja sitten on jalkakanava tarraa ja modaus. Ja tää runko näyttää itse asiassa siltä ihan siltä, niin kuin sanoit, se 8 vuotta vanha, kun tuli se ensimmäinen tän mallin. Olisiko ollut Nike Powerin patja, hyvin sama tyyppi. Kyllä. Mä itse asiassa kokeilin niitä Odineita nyt. Siinähän on se, tää materiaali on vaihdettu niin, että se liukuu paljon paremmin. Meikäläinen oli aina kulmassa aina poikittaisyötön jälkeen, niin se ei ihan toiminut mulle. Se voi olla, että mä kokeilen niitä vielä jossain vaiheessa uudestaan, mutta se on varmaan sitten kesähommia. Joo. Mä luulisin, että senkin saa modattua, että saa ton sisäkanavan. Niin, no, kun ne tulee jollain muotilla ja niitä siihen ei ilmeisesti pysty hirveästi tekemään enää mitään modia. Totta kai siihen pystyisi varmaan sitten erikseen jotenkin neuloa vaikka siihen päälle tämmöisen. Se on sitten kesähommia se. Kyllä, kesäjumppa. Ne. Mitäs sitten hanskat? Mulla on tuossa 2 kiepeä, eli tätä mä oon aikaisemmin käyttänyt tätä samaa NXG:tä. Ja tähän on tää on muuten sama, mutta tonne sisään on rakennettu sellainen pala, että kun mä käännän mun kättä näin, niin sitten se kilpi pysyy kuitenkin niinku kentälle päin. Mulla on aika paljon kolisee tänne.
Okei. Kiekkoja se tavallaan ottaa sitä vähän pois. Ja. Nyt mä oon vetänyt tuolla Odinin kilvellä sitten. Siihen ei oikeastaan pysty tekemään sitä, tää on vähän kulunut. Koska sä oot saanut tai kauan sä oot pelannut? Tää on oikeastaan ollut koko kauden. Niin eli heinäkuun lopusta. Heinäkuun lopusta. Ja. Tää on ihan hyvin vähän, se on pehmentynyt. Joo. Kyllä se vähän kuprulla on. Tämähän just kun tää uusi matsku tuli, niin tästä paljon puhuttiin, miten se kestää tätä kulutusta. Niin. Toivottavasti Poweri toimittaa mulle lähiviikkoina alussa. Joo. Miten muuten kammat? Kuitenkin Moskova on varmaan vähän helpompi saada kuin tonne Siberian seudulle. Onko tavarantoimitus toinen? No kyllä yleensä tulee Suomeen ja sitten sieltä joko mä tai joku tuonne. Et silleen ne tulee nopeita ja helpoita. Joo. Nämä välillä saattaa jäädä tonne Kustomiin Moskovassa. Okei. Siellä se. Sitten Hanska on ihan perus toi reaktoriiviset on, niin tähän ei ole tehty mitään, tää on ihan hyllyversio. Joo. Nimeä on kirjaillut siinä. Niin. Omin kädessä. Ja värit oot varmaan sitten jengin mukaan saanut. Joo, kyllä. Joo. Sulla on 2 niitä sitten. Onko se sama kämmenellä, onko sulla erikseen harkka hanska? Ei oo, mä tykkään vetää samalla, että se tavallaan se fiilis säilyy siinä. Sä tos aiemmin sanoit, että ei oo niinku semmoista vielä unelmien räpylää. Joo, ei oo kyllä. Aika kauan tässä on vedetty hokia, mutta ei oo kyllä vielä löytynyt sellaista, mikä olisi ihan just, että toi on varmaan lähimpänä sitä, että yritetään etsiä. Toivottavasti löytyy tän uran aikana. Kyllä. Ootas vielä vuosi onneksi jäljellä. Niin, sitten otetaan maski tarkasteluun. Joo. Maski on Poweri, mallia ja Nestia, mikä se on. Näyttäisi olevan 961. Varmaan joo, joku semmoinen. Kyllä, ja sieltä löytyy Bona Designsin. Kyllä. Logo. Bona on vääntänyt Vitjasin malliin tän maskin. Joo. Bona tekee kyllä hyvää duunia. Joo. Onks tossa sen suurempaa tarinaa, siinä on pääkalloja ja sit siellä on toi joku ritarihammo? No, sitä tarvitsisi kysyä Bonalta, että mä annoin Bonalle aika lailla niinku vapaat kädet, okei. Niin. Onkohan tää pääkallo siitä Vitjasin vanhasta Gooni? Se voi olla, että se tulee sitten. Joo. Mitäs sulla on siellä takaläpässä? Takaläpässä on Suomen lippua ja sitten on Toijalan vaakuna, mistä mä oon tossa. Sieltä löytyy Akaan kunta nyky. Kyllä. Mitäs tekstissä lukee? Tekstissä on Severnefte Gazprom, eli meidän joukkueen pääsponsori. Okei. Niin tämä. Joo. Se näyttää tommosesta niinku Dymolla printatulta. No se on vähän semmonen. Se on vaan laitassa. Sillä jos se syvempää. Tosta vois luulla just kun on noita kyrillisiä akkasia, sillä joku syvempää. Joo, ei. Se on. Onko Bona tehnyt muuten enemmän maskeja sulle? Ei, tää on itse asiassa ensimmäinen. Joo. Toivottavasti ei viimeinen. Mä ennen sitä Dayvarttia on käyttänyt. Okei. Se on niin kiireinen sen NRin kanssa. Että... Mitä se on toimitukset? Dayvartin toimitukset. Paljon 3 vuotta meni. Siellä aina vähän kossulla kestää. Ja sitten on Powerin panssari, onks toi Supreme uusi? Tää on joo se uusi. Se on varsin kevyen oloinen. Oh joo, kyllä mä oon tykkään. XL toi rinta ja L:n kädet taitaa olla. Ei tähänkään oo sen kummempaa puuta tehty. Sitten sokerina pohjalla. Ota esille. Siellä on huikeat montut. Vanhan liiton montut. Kyllä. En edes muista monta vuotta on menty näillä, mutta... Mitkä speksit näis? en muista niistäkään. Pro. Niin kauan on menty. Mitä sitä hyvää vaihtaa? Kyllä. Tämmönen härmäläinen löytyy sieltä varusteiden alta, niin kyllä. Härmäläinen sydän sitten varustepakka. Kyllä. Loistavaa. Kiitoksia Hapa. Kiitos.